Ollaan menossa Mankkaan akselille. Tää on itse asiassa aika uusi Mankkaan akseli, koska edellinen rakennus on rempassa. Ja nyt lähdetään katsomaan, miltä tää näyttää, hei. Tytti, mä haluaisin kanssa toivottaa sulle best of luck. You'll need it. Thank you, I know. Ihania tyllejä. Siis aivan supersöpöjä. Maika vibes. Ja tää on 28 euroa, tää on myös vähän tyyris. Jätäks mä vaan pois? No jos sulla on vähän sellainen fiilis, että sä et halua ottaa, niin Samaan aikaan mä tykkään tästä väristä tosi paljon. onks mitään saumaa, että sä pystyt miettimään ja sitten ehkä huomenna tulla takas, jos... Niin, sit mä pääsen hakea sen, jos mä vaivaa. Mä jätän sen pois. Tää on ihana. Tää on ihana tämmönen vähän retro marimekko tai tämmönen vanha. Sitten on nää soljet ja kaikki. Mut 30.